Moi vaan kaikille, nyt aletaan Pokemon Soul Silver Version. Tää on vedetty läpi moneen kertaan. No joo, aloitetaan. Siisti, vihdoin tää alkaa. Mä oon odottanut sitä mun edellisestä tästä on ollut kauan. Se oli tylsää, koska se meni vähän pieleen. No joo, sitten enempää. No joo, tuli tarkistettu yksi tunti. Are you boy or are you girl? Boy. I am boy. Yeah, I am boy. Mä otan satunnaisen nimen. Näin. Your name is Darrell. No, mun nimi on Darrell. Are you ready? I am ready. Jos sä oot ready, niin mäkin oon ready. Yeah. Vihdoin mun matka alkaa. Mitä kaikkea tässä on? Ei pysty vielä, voi harmi. On siis tämmönen täällä alla. Ai nyt tuli tää teksti. Mut tämmönen paikka, mihin mä saan nää kamat. Hän leikkii piilosta. Hei, nyt mä saan vägin. Trainer Garden. Save paikan. Optionsit. Noin mä saan. Hyvä. Mahtavaa. Heti voidaan säätää vähän optionsia täältä. Ja laitetaan nyt tää Fastille frame. Mikä olisi hyvä. Oho, vain no niin. Tää on aika siisti. Mä otan tän. Siisti. New Bark Town. Marille. Jolo. Meni sinne, okei. Okay. Nyt pitää mennä tänne, ei. Väärä paikka. Olen iso nuubi. Pitää mennä tänne. Hi Darrell. Eiks mä laittanutkaan? Feilasin. Niin. Pitää laittaa uudelle asetukselle. Pokeball. Okay, I got an Emma. Okay. Hey, listen, I have your time. Mr. Pokemon. Niin, nyt mä saan Pokemonin. Viimeis me otettiin, en muista mikä me otettiin. Mut nyt mä aion ottaa, tiedän jo mikä mä aion ottaa. Mä laitan eka optionsit uudelleen. Eli tää pitää olla fast. Ja sitten tää oli tää. Ja sit confirm. No niin, nyt se toimii. Hyvä. Ainakin pitäis toimia. Joo, nyt toimii. Nyt. Mä otan. Touch Pokeball. Vaihtoehtona on Chikorita, Totodile tai Cyndaquil. Totodile on sillä hyvä, että Totodile on... Mä en tykkää Chikoritasta. Se on ehkä hyvä alussa. Koska... Niin. Se on Totodile tai Cyndaquil. Totodile osaa oppii surfin, se on sen takia hyvä. Ja Cyndaquil on hyvä vaan voimakkuudessa. Mä tiedän mikä mä aion ottaa. Mä kerron sen ensi jaksossa. Ai niin. Ja tää on Masterin loppu. Mä myönnän. Mutta tää on mun oma keksimä. Moi moi! Moi! Moi!